Rakkaat lapseni, minä haluan puhua teille uhrista. Uhrista, jonka minä annoin. Katsokaa rakkaat lapseni, antakaa ruumiinne elävänä, pyhänä ja Jumalalle mieluisana uhrina. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Katsokaa rakkaani, jos te ette aamuisin neuvottele minun kanssani, mitä teidän tulisi tehdä ja kuinka teidän tulisi ravita itseänne minun sanallani. Ja että minä annan teille ohjeita, mitä tehdä tänä päivänä, niin rakkaani, kuinka te selviydytte, kun pimeys vain koko ajan lisääntyy ja lisääntyy. Eikö ole mahdollista, että te eksytte kokonaan minun tieltäni pois? Katsokaa rakkaani, jos te ette tutki minun sanaani. Minun sanani on tie, se on polku, jota pitää usein kulkea, ettei rikkaruohot sitä polkua peitä. Mutta te olette jättäneet sanan tutkimisen, sanan lukemisen ja sen yhteyden. Joka ikinen aamu teidän tulisi palata teidän rakkaan vapahtajanne eteen ja huutaa apua ja olla riippuvainen siitä, miten minä teille ohjeita annan. Katsokaa, minä olen leipä, minä olen elämän leipä, joka tuli alas taivaasta ja joka päivä minun tulee teitä ruokkia ja teidän tulee olla nälkäisiä joka ikinen aamu ja janota sitä sanaa, joka tulee elävältä Jumalalta. Minä olen Jeesus Kristus, Jumalan poika ja rakkaani, minä olen elämän leipä ja ilman minua te ette voi tehdä mitään. Minä olen ylösnousemus ja elämä, minä olen alfa ja omega, minä olen ensimmäinen ja viimeinen, minä olen alku ja loppu ja minä olen kirkkauden Herra ja rakkaani, olenko minä teidän Herranne? Puhutteko te minulle Herra, Herra, mutta ette tee mitä minä tahdon? Katsokaa, minun opetuslapsini tunnetaan keskinäisestä rakkaudesta, ei siitä, että te halailette toisianne, ettekä siitä, että te laulatte kivoja lauluja, vaan siitä, että te näytätte teoin ja sanoin ja kaikella, mitä teillä on, rakkautta toisianne kohtaan. Ja katsokaa rakkaani, rakastakaa minua koko sydämestä, koko sielusta ja kaikella omaisuudella, mitä teillä on. Ja minä tarkoitan aivan kaikella. Ja rakkaani, minä annan teille yliluonnollisen rauhan ja sen levon, joka tulee minussa ja minun hengessäni. Ja minä iloitsen niistä, jotka ovat jo tämän tehneet. Ja minä iloitsen teistä kaikista, jotka haluatte alkaa seurata minua. Ja katsokaa rakkaani, minun seuraamiseni, se maksaa. Se maksaa koko elämän, mutta myös silloin te saatte kaiken. Ja katsokaa rakkaani, iloitkaa ja riemuitkaa. Pelastus on lähempänä tänä päivänä, kun se on koskaan ollut. Ja rakkaani, minä tulen takaisin noutamaan minun pyhäni, jotka ovat pyhittäytyneet, joten pyhittäytykää. Ja rakkaani, ilo on oleva suuri niillä, jotka valmistautuvat karitsan häihin. Aamen.